Tieteelliset tutkimukset on usein melko raskasta luettavaa. On kuitenkin olemassa tapoja, joilla tieteellisiä tutkimuksia tehdään helpommin omaksuttavimmiksi. Yksi niistä on Science Slam-tapahtumat. Saksalaisen Patrick Jötnerin tekemän tutkimuksen mukaan yritysten nimenvaihdokset kasvattavat yrityksen arvoa sitä enemmän, mitä radikaalimpi tämä nimenvaihdos on ollut. Nämäkin menestyvät pörssiyritykset tunnettiin ennen tyystin toisella nimellä. Tämä on sinänsä tosi mielenkiintoista, mutta eihän näitä tieteellisiä artikkeleja lukiessa jaksa pysyä maalikko herreillä. No, onneksi on toinenkin tapa esittää nämä samat asiat. Lights, camera, and action. Terve Helsinki! Terve, terve! Nice to have you here. Tonight I'm going to show you my research, but in some unusual way that the others are doing. So I'm doing some improvisational theater. That means I haven't prepared anything. I need your suggestions and your ideas to make some scenes about name changes, my research that I'm doing. So let's see, give me an animal. The beaver. Give me your name. Turkka. Give me a name that you want to have. Patrick. Okay, we're starting the first scene. I'm doing a horror movie. And let's see how name changes are related to horror movies. So enjoy the show. Science Slamissa yleisö äänestää, kuka 6 esiintyjästä luo vuosien tutkimustyöstänsä mielenkiintoisimman paketin. Virologiaa, avaruustekniikkaa, filosofiaa. Tieteelle ei tässä kilpailussa raja-aitoja aseteta. Well, with Science Slam we want to create a platform for showing the passion and the curiosity and the enthusiasm that's behind science. When you think of science, you think of just dry logical reasoning, people hiding in their laboratories, behind their books, but there's much more to it. The first motivation, the first thing of science is the spark of enthusiasm, and that's what we want to create a stage for. Okay, we see what we can do with hate. We have horror, hate, and going to space. The audience got a great laugh of your performance, but what do you get out of it as a researcher? I mean, you can always present science in different ways, so it's fine to really show them that it's not always about the PowerPoint slides and the graphs and the diagrams. It's always about connecting with the people and trying to find out something and the way you transmit it to them, because yeah, it's easier for them to get it like this. I hope so. Seuraava Science Slam järjestetään toukokuun 16. päivä Masters of Aalto-tapahtumassa. Pakko päästä sinne. Ihania tiedemiehiä. Naisia ja naisia.